To the straight to the to the to the brain. Straight to the brain. To the brain. Straight to the brain. Straight to the straight to the brain. To the brain. Straight to the brain. Terve vielä kerran. Niin kuin huomasitte, tänään saatiin puinit tehtyä ja sitten me saatiin hyvin mun mielestä ihan ok tavaran verran, et siinä ei ollut sadollisesti varmaan paljon, et mä veikkaan jotain oranssia. Et varmaan joku 50%, mutta tästä joku ylöspäin pääsy. Käydään vielä siirros katsoa paljon tavaraa ja sitten ajetaan se 905, no 20 tonnia saatiin tosta, jos joku se hehtaari, siinä oli varmaan joku 2-3 hehtaaria, niin 2 hehtaaria niin 10 tonne. Mun pitää vielä vähän tarkistutaan vielä ennen kuin lopetetaan video ja käydään vielä yksi homma tekemässä, eli ajetaan pöytä ja pöydän ajo.
Tai toi tai pöydän alusta, niin ajetaan tohon talliin vielä sisään. Tämmönen video oli tällä kertaa. Mitä tähän meni, niin joku tunti tähän yhteensä meni kaikkea säätöä. Kun mä tein. Oho. Ei tää valmetti tänne mahu. Oho, oven läpi. Otetaan se siihen ja valmetti ulos ja ovet kiinni. Kyllä toi Clash oli ihan mun mielestä toimiva peli. Juu, se ovi menikin nätisti ja se ovi meneekin nätisti. Niin saatiin ihan nätisti tehty tavaraa ja muistakaa tilata kanava ja tykkää jos tykkäät ja katsotaan jos tonne sai vielä ajaa ton 905. Sen verran mä vien teidän iltaa tai aamua tai milloin te katottekaan ne. Sen verran vielä pistän elikkä yhteisvideo kun mä katon vielä kaikki noin. Mä lähden mennä tästä editoimaan ja siinä mä lähden nukkumaan. Kiitos oikeasti oikein paljon teille kaikille, jotka on kattonut tähän asti tämän videon. Muistakaa tilata kanava ja nähdään me pian videossa seuraavassa osassa. Seuraava on joko toi, että oljet kerätään tai sitten kynnetään pelto. Katsotaan. Kiitos teille kaikille.